No niin, aurinkoista kevätpäivää. Alkaa olla kesää kohta täällä ja vappu lähelle. Niin alkaa tiet kuivamaan ja pikkuhiljaa näitä harrasteaaltoja pitäisi saada liikenteessä. Ei ole vappuunkaan kuin pari viikkoa tässä enää aikaa. Ja pitää niitä vehkeitä vähän huolta aina tälle ennen kuin kesän kausi alkaa. Pitäisi tähän isä saappi vaihtaa kytkin. Ja tähän katsastettiin viime vuonna samaan aikaan kuin tuo oranssi kupla. Ja se silloin jo isommilla vaihteilla kytkin vähän lipes. Ja se on nyt siihen osat löytänyt. Pitäisi nyt kokeilla tässä viikonloppuna saa sen vaihdettu. Tässä V4 sen verran voimaa, niin se kytkin vaan luista. Joo, ei tässä pitkä aikaa silloin kun tämä viimeksi irrotettiin. Silloin taisi olla laatikkokin mukana, mutta ilmeisesti nyt oli ideana, että otetaan pelkästään niin kuin moottori irti ja jätetään vaihelaatikko tänne paikalle ja vaihdetaan sitten kytkin ja asetelma vaan tuohon moottorin perään. Alkuun nostettiin konepelti eestä, niin saadaan vähän tilaa tähän. Sitten tuo keula-reuta otetaan, missä on valot, niin se on tuossa tukirauvalla kiinni ja parilla ruuvilla vaan tätä yläreunasta ja alareunassa siinä onkin semmoiset klipsit, niin se vaan nostetaan tuosta sitten pois. Sitten sitä pitää tuo syyläri ottaa pois, se joku 2 ruuvilla tuolta alareunasta ja letkut. Tässä on ihan tyhjennysroppukin tässä syylerissä, niin saatiin enimmät nesteet siitä otettu jo talteen. Sitten sitä pitäisi ruveta näitä sähköjohtoja ja bensaletkuja. Ja paljon on tässä versiossa noita jäähdytysnesteletkuja, kun se on tuo V-kone, niin niitä saa kyllä irrotella ihan jonkun verran. Tuolta moottorikinnikkeen mutterit kanssa pois. Tämä on aika tarkka tämä paketti lähtemään, mutta kyllä se siitä just mahtui tästäkin pois. Tuossa mennäisi jäädä kaasuvivun jous paikalle, niin mennäisi venny jous vähän. Siinäpä se moottori on. Eli se on vaihelaatikossa 6 pultilla tuossa ylälajasta vaan kiinni, alapuolella ei ole yhtä. Se on aika tiivis tuolta alareunasta tuonne, sieltä ei pääse nosturillakaan niin kuin hirveästi mitään tekemään alapuolelta. Sitten joku vanha asetelma pois. Kyllä tämä aika liippautunut kytkin jo oli, että ei ihme, että luisti. Vähän olisi vielä pinttakin ollut, mutta on se lämpimänä käynyt. Sitten vauhtipyörä pois. Periaatteessa vauhtipyörä ei muuten tarvitsisi kytkihommassa ottaa, mutta sen verran oli öljy vuotanut takapäin Stefani, kun kuvasta näkyy, niin pitää se tuo Stefan vaihtaa, nyt ei se muuten pitkään kestä tuo uusi kytki. Pikkuinen putsausoperaatio siihen ja näyttää jo paljon paremmalta. Vanha Stefan sai sillä pois kun porasi siihen pienen ruuvin ja piheellä sitten sai sitä ruuvista vedetty sen ulos. Siinäpä se vanha Fordin Stefan oli paikalla. Ja sitten siinä on silmälaakeri tässä semmonen messinki, niin sitä otin seuraavaksi pois. Ja tein siihen kierteet isolla kierretapilla ja sitten pultilla ja hylsyllä sai sen verran kiristetty, niin se veti sen helan sieltä pois.
Sitten viimeiset millit tuosta niin väänsi sorkkarauvalle. Ja uusi hela varovasti naputellen sisällä. Joo, alkaa olla tämä illan hommat selvät. Hyvinhän tämä homma eteni, saatiin mylly pois ja kaikki muutkin vanhat osat jo pois. Eli kyllä se onnistuu tuosta kun ottaa konepellin ja eturauan ja syyleri ja sitten kaikki tietysti muutkin no letkut ja johot tuosta, niin siitä se moottori lähti. Se on aika lähellä tuossa, muun muassa tuo alarauta tuossa, mikä on kuuluu niin kuin itse korriin. Niin öljypohja ottaa siihen kiinni jo ja vaihelatikko ei nouse enää yhtä, niin se on ihan tosi lähellä, että se sitä mahtuu tulemaan. Ja se mikä oli jännä tässä, niin tuo startti ei mahdu tulemaan pois tuolta, se on vaihelatikossa kiinni. Ja kun moottori on kiinni vaihelatikossa, niin se ei mahdu tulemaan tuolta välistä pois. Ainakaan tuo mallistartti, en tiedä onko alun perin ollut vähän pienempi. Siinä on pikkusen eroja tuossa kytkin asetelmassa, että on nykyaikaisempi tämä asetelma, tämä uusi. Niin tämä on ainakin, tämä on reilu sentin matalempi, niin se auttaa tuossa asennusvaiheessa tosi paljon. Ja versus tässä on paljon isompi tämä reikä, mihin tuo niin kuin ensimmäisenä tuo vaihelatikon akseli pitää osua. Verrattuna tämä vanha on tämmöinen tosi uloneva ja sitten tuo aika käypäinen tuo reikä jo tuohon pelkkään akseliin, niin se on, niin kuin paljon tarkempi tuossa asennusaikana niin kuin sitä, että se menee just kohdalle. Tuo uusi asetelma antaa pikkusen enemmän anteeksi. Mutta se mihin se homma nyt tänne lähinnä tyssäs, niin ei ole uutta takasteffaa. Eli tämä oli selvästi vuotanut tästä stefasta ihan reilusti öljyä, oli ihan paskane. Niin se on varmaan se kytki ruvennut luistamaan osittain sen takia, että sillä on sitä öljyä ollut. Ja tämä kun on Fordin kone, niin tämä joku tuumamitoilla oleva stefa, niin katsotaan nyt saadaanko huomenna lauantaina tuosta kittiltä josta tämmöistä stefaa hommattu, että saataisiin tämä projekti nippuun tänä viikonloppuna. Vappuun ei ole tosissaan kuin 2,5 viikkoa aikaa, niin ei tässä hirvetä ole. Tuon sain tuon Stefan irti, laitoin ruuvin tuohon ja vedin sillä. Ja sama isä vaihtoi tuonne vaihelaatikkoon. Se tulikin siinä kytkin sarjassa sen vaihelaatikon puolelle Stefan mukana. Ja sitten tässä kun on tämä messinkin holokki silmälaakerina ja siellä ei ole minkäänlaista semmoista otaketta tuolla takana. Että sitä ei se perus vaseliinikikka ei tähän oikein toimi. Niin M16 kierretappi niin oli aika helppo tuohon messinkkiin niin kuin tempasta. En tiedä mistä tämä joku auton, olisiko tämä Volvon tai jonkun Volkkarin napamutteri veikkaisin. Niin siinä sattui olemaan tuurilla se sama kuin tämä joku 1,5 millin nousu. Niin oli sama jenka kuin siinä kierretapissa, niin tällä sitten hylsy väliin tuohon ja se veti sen oikein nätisti ulos, että tuossa on hyvä keino kyllä jollekin, jos on tarvetta Saabin moottoriin tai Fordin moottoriin saada pois, niin M16 kertaa 1,5 oli tuo tappi, millä minä vein. Joo, ihan hyvin hommat eteni tänne ja katsotaan sitten saadaanko huomenna Stefani saisi tuon nippu. Nyt joku sauna. No niin, uusi päivä ja hommat jatkuu. Meinas näyttää epätoivoiselta tämän Stefan kanssa. Ei ollut moottorikonneesta molakkaa. Vaikka kaikki alakerran tiivistessärit Stefat läpi, vaan ei meinannut löytyä. Tai ei löytynyt. Tämä on tuumamitoilla. Sama Fordin konehan tässä on, niin V6 on kuulemma samankokoinen Stefa, mutta ei siitäkään löytynyt sarjoja. Mutta sitten lopulta vaan kitten varaosasta, niin mitoilla löytyi hyllystä ja vielä jäi 3 hyllyä. Sanoin, että ei muista milloin viimeksi tämmöistä myynyt, mutta niin vaan oli varastossa. Sen verran koneesta mulla kysyttiin, niin 70 newtonia on nuo vahtipyörän pultit ja eipä siinä ole kun ruveta kasaushommi.
Stefan sain tuolla isolla hylsyllä niin ensin kopautettu sen sille, että se lähti niin kuin menemään sinne. Ja sitten sen jälkeen kiersin sitä kehää ensin vasaralla ja sitten tuommoisella pienellä hylsyn jatkolla loppuun, että sai sen niin kuin sinne tarpeeksi syvälle lyöttyä. Sitten kun vauhtipyörä takaisin, tässä ei ole onneksi väliä missä asennossa se on. Kaikki pultit löysästi paikalleen ensinnäkin. Ja sitten 70 newtonin laitettiin nämä vauhtipyörän pultit. Nämä pitää sitten muistaa kunnolla rasvasta puhistaa nämä pinnat, että ei käy heti uusi kytkin. Saattiin lainaan tämmönen kytkimen keskitystyökalusarja. Eli tässä on tuo pienempi holkki, niin käypi sinne silmälaakeriin, siinä on kartio, niin saa valita mikä sinne käy. Ja sitten tämä isompi, mikä käypi sitten itse siihen kytkin levyyn, niin valittaan tuosta niin kuin oikeikokoiset. Ja sitten sen saa tuolla tapilla pietty, että se varmasti on keskellä sinne kytkintä ennen kuin asetelman kiristää. Se on muuten aika ikävä sinne vaihelaatikkoon saada, jos se on pikkusenkin epäkeskosti se kytkinlevy sinne. Sitten kaikki 6 pulttia paikalle ja pikkuhiljaa tasaisesti kiristää, että se ei mene kallelle se asetelma sinne. Ja nämä kiristittiin 30 newtonin muistaakseni nämä. Ja siinä on uusi asetelma. Ja aika hyvin on keskellä kytkin. Ja sitten ei kun moottori tarjoamaan takaisin autoon. Tää on kyllä mukavan lyhyt tää V4, tää on niin pienen näköinen aina kun se roikkuu tuossa. Kyllä tää 2 miehen homma on, ei tätä yksi aika hankala olisi kyllä saada tuonne katsottuun kaikki kohdat. Siinä on noita letkuja ja pakoputken päät sojottaa siellä pohjassa. Ja aika paljon sitä saattiin kahdestakin nujuta tuohon, että lähelle saattiin ja sitten aina nyvittiin ja käyttiin läpi sitä, että ei ota mihinkään kiinni. Ja sitten saattiin, se on 2 pitempää pulttia, niin ne pikkusen jengalle ja sitten niillä lähdettiin niin kuin varovasti vetämään sitä lähemmäs. Ja samalla nyvittiin koko ajan, että se löystyi aina sitten kun nyki, niin tiesi, että se ei ole ainakaan ihan persselle menossa. No niin, moottori on saatu paikalleen. Siinä vähän meinas ahistaa tuossa, joutui pultilla ottamaan loppumatkan. Tässä on nestekytki, niin se työsylinteri oli niinku pisimmillään tuossa, niin se paino sitten kytkin asetelmaa jo vasten niinku, vähän niin kuin kytki olisi ollut pohjassa koko ajan, niin se kytkin asetelman voima piti sitä, että se ei mennyt tuo moottori tuonne vaihelaatikkoon niin kuin pohjaasti ihan noin, vaan se piti pultella vettä kiinni, mutta meni se sitten sinne. Ja nyt on pakoputket kiinni ja kaasuvivut kiinni ja sähköt on laitettu. Mikä tässä V4 on vähän semmoinen haasteellinen, niin tässä tilaa ei niin kuin ole hirveästi. Ja alakautta et pääse tekemään mitään, kun sillä on umpipohja. Pienet keet on etu tässä hommassa. Ja nuo pakoputket, kun se on yhtenäinen tuo molempien puolien putki, ne on tuolla alhaalla niin kuin samaa putke, niin näinä vähän mennään kanittaa tuossa, kun ne laitat tuohon pakosarjaan kiinni. Et ei tästä nyt oikeastaan puutu enää kuin syyleri ja keula ja konepelti ilman putsari. Voiton puolella jo pääsee testaamaan.
Tuntuisi toimiva.